Ja tämän päivän agenda on meillä nyt sellainen, että nyt me tutustutaan semmoisen sonation-analyysin, joka on silleen oikealla tavalla rakennettu. Ja tämä on nyt tämä Uudenmaan liiton sonation-projekti tämmöisenä ikään kuin karsittuna versiona, että tässäkään meidän demoesimerkissä ei ihan niitä kaikkia lopullisia parametreja ole käytetty, mitä siinä Uudenmaan liiton GHRZ-keississä on tehty. Mutta tehdään nyt niin, että käydään tämän demon aikana silleen toivottavasti aika rauhalliseen tahtiin tätä esimerkkikeissiä läpi. Ja tämä on tosiaan Tuulin antavaa materiaalia meidän käyttöön. Ja tämä koostuu nyt tämmöisestä, puhutaan tämmöisestä sonation-variantista. Eli tämmöinen kehitysvariantti, joka lähtee yksinkertaisesta sonation priorisaatiomallista ja sitten sitä pikkuhiljaa monimutkaistetaan. Ja tässä meidän demomateriaalissa on 9 erilaista varianttia. Ja ne jokainen on omassa alakansiossaan siellä meidän demomateriaali kansiossa. Eli te muistatte, että siellä oli näitä hassusti nimettyjä kansioita. Me tässä demossa käydään nyt läpi, että mitä nämä hassusti nimetyt kansiot pitää sisällä. Mutta ne on tosiaan numeroitu ja sitten niissä on tuollaiset parametreihin viittaavat lyhenteet. Ja tässä ideana on niinku se, että nämä ajetaan numerojärjestyksessä nämä variantit läpi ja aina joka kerralla lisätään jotain uutta jännää siihen analyysiin. Ja mitä uutta jännää lisätään, niin ne näkyy tässä. Eli tuossa ihan ensimmäisessä siinä perusvariantissa, niin siinä siihen analyysiin lisätään habitaattitieto, eli habitaattitasot. Sitten kakkosvariantissa lisätään lajistotietoa, eli lajirastereita. Sitten tuossa kolmannessa variantissa lisätään painoarvot näille puhutaan niistä feature, biodiversity featureista, eli niille aineistotasoille, niitä voidaan sitten painottaa eri lailla suhteessa toisiinsa. Sitten tuossa nelosvariantissa niin lisätään kuntokerros, eli habitaatin laatuun liittyvä tieto. Vitosessa ruvetaan lisäämään nyt sitten niitä kytkeytyneisyysparametreja, eli siinä lisätään tämä boundary length penalty, joka oli siis se niin kuin rangaistus siitä ulkorajan määrästä siellä maisemassa. Ja sitten kutosessa lisätään interaktiokytkeytyneisyys. Seiskassa lisätään matriisikytkeytyneisyys. Ja nyt te jo huomaatte, että apua, tässä on 3 eri kytkeytyneisyystasoja siellä videoluennossa. Jos olette katsonut sen kytkeytyneisyysluennon, niin siellähän mä kovasti painotin sitä, että pitää olla varovainen tässä nyt, kun näitä kytkeytyneisyysparametreja yhdistelee, eli se tulosten tulkinta menee tosi monimutkaiseksi. Niin nyt sitten tänään, kun ajatte näitä kytkeytyneisyysparametreja sisältäviä variantteja läpi, niin kiinnittäkää erityistä huomiota siihen, että mitenkä ne analyysin tulokset muuttuu sitten aina, kun joku uusi kytkeytyneisyysparametri sinne lisätään, ja miettikää sitten omassa mielessänne, että mitä se tavallaan niin kuin se lisäparametri tuo siihen analyysiin. No sitten tuon matriisikytkeytyneisyyden jälkeen niin sitten lisätään se hierarkkinen poistomaski, joka tarkoittaa sitä, että sonationin priorisaatio pakotetaan tiettyjen kriteereiden mukaiseksi. Eli siinä niin kun suojelualueet pakotetaan sitten sinne priorisaation kärkipäähän. Ja sitten tuossa viimeisessä variantissa lisätään tietoa ekosysteemipalveluista. Eli tämä on tämmöinen asteittain monimutkaistuva tämä meidän analyysi, mutta me lähdetään liikkeelle tuosta ykkösvariantista, eli tuosta ihan perusvariantista. Ja mitä tuo nimi nyt tarkoittaa, eli tuolla nimellä on informatiivinen sisältö, vaikka se näyttää tuollaiselta kryptiseltä. Eli tuo numero nyt tietysti viittaa siihen niin kuin variantijärjestysnumeroon, eli se on sen ID-koodi, tuo 01.
Sitten tuo ABF tarkoittaa additive benefit functionia, eli jokaisessa zoneison analyysissähän on oltava tämä solun poistosääntö valittuna. Niin tässä meidän esimerkkikeississä, niin kaikissa näissä varianteissa käytetään tuo ABF:ää. Jos lähdetään rakentamaan tämmöistä varianttipohjasta zoneison priorisaatiota, niin sitä solun poistosääntöä ei kannata muuttaa kesken sen variantin kehittämisen, eli se pitää niinku fiksata heti alkuun. Sen takia se on heti ensimmäinen nimetty parametri ton numeron jälkeen. Ja sitten toi viimeinen, tuo hub, tuossa viittaa siihen, että habitats, eli tässä on nyt niitä habitaattirastereita sitten aineistona sisällä tässä analyysissä. All right, ja lähdetään sitten samoin tein tekemään tätä ykköstehtävää, eli tämä ei nyt ole sen kummasempi juttu kuin, että avataan zoneison ja lähdetään ajamaan tuota ykkösvarianttia. Ja mä teen sen nyt tässä tosi rauhalliseen tahtiin, eli te voitte siellä kotona nyt niin kuin tehdä yhtä mukaan mun kanssa, mutta mä jätän sitten semmoisen pienen tauon tähän perään, että sitten voitte myös ensin katsoa ja sitten toistaa, että kumpi teille itselle vaan on mukavampi tapa toimia. Mutta all right, eli avataan zoneison. Ja se oli tämä ZIG4GUI. Suljetaan nuo ohjeet tuossa. Ja nyt jos teillä näkyy täällä Project Viewssa niitä viime demon ajoja, niin te voitte tuolla hiiren oikealla näppäimellä niin klikata aina sitten siitä projektin kohdalta ja valita. Täällä on semmoinen vaihtoehto kuin Close Project. Eli aina on kiva aloittaa niin kuin puhtaalta pöydältä, kun ruvetaan tekemään uutta juttua. Nyt me ei tarvita niitä demo ykkösen ajoja tässä enää. Ja nyt kun mä haluan mennä avaamaan sieltä semmoisen valmiiksi luodun projektin, mä otan tätä Project ja Open Projects. Ja nyt tämä osaa jo mulle löytää valmiiksi tämän meidän demokansio, eli tämän GHRZ-kansion, ja täällähän me nähdään nämä eri variantit. Ja nyt me halutaan ajaa tämä 01 ABF Hub. Mä kaksoisklikkaan sitä ja valitsen tämän batch-failin, eli tämän bat-loppuisen failin. Tämä on se meidän projektitiedosto tai se, joka ajaa sen analyysin. Ja sitten vaan open. Nyt ei tullut mitään herjoja. Nyt jos me halutaan, niin me voidaan täältä availla näitä projektin tietoja vielä. Täältä tämä näkyy instanssina, tämä projekti ajoo. Ja täältä löytyy, eli siellä on se species list, eli feature list file, joka sisältää ne rasteritiedostot niistä habitaateista, ja sitten tuolla datissa löytyy ne analyysin parametrit, eli se on se settings file. Ja nyt ei muuta kuin lähdetään ajamaan tätä, eli kakkosnäppäimen kautta Q ja Run.